Hei, kippis uudelle videolle. Hyvin tällainen spontaani. Mulla jotenkin alkoi pyöriin isoja keloja mielessä ja ajatuksia, niin ajattelin, että täällä on joku hius naamassa. Noin. Niin ajattelin, että otetaanpa tämä videolle. Siis on jotenkin uskomatonta, että miten paljon elämä voi muuttua niin kuin vuoden aikana. Et välillä, tiettäkö, on semmoisia vuosia, että tuntuu, että niin kuin elämässä että ne vähän niin kuin liimautuu yhteen ja ei mitään kauhean isoa tapahdu. Että on sama työ ja on sama asunto ja ehkä parisuhdekin. Ja sitten taas niin kuin yksi vuosi ja sitten tapahtuu niin kuin tosi paljon. Mä just tuossa kävin itse asiassa Instagramia sellaisia laitoin. Tuli niin kuin, katoin sieltä jotain, scrollasin ja tuli vaan muistutus itselle siitä, että niin kuin Facebookissa tuli joo, että niin kuin viime vuonna tähän aikaan. Niin viime vuonna tähän aikaan, itse asiassa just niin kuin tähän kellon aikaan mä olin leikkauksessa. Kokonaisuudessaan mun 4. leikkauksessa, mutta 3. nyt tässä niin kuin tämän viimeisen 2 vuoden aikana olleista 3. korjausleikkaus. Ja jotenkin se tilanne silloin, niin kun, että mä olin just ostanut muutama kuukausi sitten mun ensiasunnon, mitä mä olin etsinyt jo siis 2 vuotta. Ja mä olin remontoinut sen, 3 kuukautta remontoinut sen kaikki pinnat, tehnyt itse siellä tosi paljon. Vähän ottanut ammattiapua ja kaikki mun perhe auttanut mua siellä. Ja me oltiin, siis oli tää leikkaus ja me oltiin just niinku 2 päivää ennen, niin mä olin muuttanut sinne. Mun läheiset oli auttanut mua. Ja sitten tuli tää leikkaus ja mä olin jotenkin siinä niinku semmosessa elämänvaiheessa, että mä olin ostanut sen asunnon. Että nyt mä niinku sisustan tätä ja nyt mä niinku asun tässä ja nautin tästä juuri remontoidusta asunnostani. Ja niin kuin tutustun uusiin huudeihin. Mä muutin silloin niin kuin Tampereelta Pirkkalan puolelle. Et Pirkkalassa toki oli jotain niin kuin ystäviä ja näin ollut, että siellä oli käynyt jossain Pirkkalan Partolan niin kuin palveluissa, Pirkkalan Sittarissa ja muuta ja Peten koiratarvikkeessa. Et silleen niin kuin vähän tuttuja alueita, mutta kuitenkin eihän mä siellä niin kuin niissä naapurustossa ollut niin kuin lenkkeilyn. Niin jotenkin ajattelin, että mä tuun täältä leikkauksesta ja sitten mä tässä kuntoudun ja katsotaan, tiesin, että se ei ole niin kuin viimeinen leikkaus, että sitten se toivottavasti onnistuu sillä kertaa ja sitten tulee vielä jossain vaiheessa sitten se avanteen sulku ja ikään kuin se päätösleikkaus, niin vähän niin kuin semmoinen, että nyt mä niin kuin teen näitä töitä ja elän elämääni tässä uudessa asunnossa. Ja mulla ei ollut niin kuin hajuakaan siitä, että vuosi tosta päivästä, niin mä asun niin kuin täällä Tanskassa, Kööpenhaminassa. Ja mä oon kohta lähdössä tunnin päästä kielikoulun haastatteluun oppiakseni tanskaa. Niin mulla ei ollut niinku siis hajuakaan tästä. Ei hajuakaan, että niinku, tiedätkö, että vuoden päästä mä asun Tanskassa niinku ulkomailla. Että mä oon muuttanut 3 kertaa ton hetken jälkeen. Mä olin just muuttanut siihen uuteen asuntoon, että sen jälkeen vielä niin kuin tähän päivään mennessä niin kuin vuoden päähän mä olisin sit muuttanut 3 kertaa lisää ja aloittanut opiskelemaan uutta kieltä. Mä oon perustanut uuden yrityksen uuteen maahan. Ja joo, sama työ kuin Suomessakin, mutta niin kuin toki vähän uusia aspekteja sitä kautta. Mutta siis se on niin kuin jännä se ajatus, että välillä kun mullakin esimerkiksi niin kuin ennen tänne muuttoa oli siinä silleen 2 vuotta ollut jo sellaista vähän niin kuin, että mitä mä nyt niin kuin elämälläni teen, että joo mä nautin mun työstäni, mutta sitten joku niin kuin täällä sisällä tuntuu, että ei ole niin kuin ihan ok. Ja niin kuin, että joku tästä nyt niin kuin, joku tässä on, että pitää niin kuin muuttaa. Että onko se, että pitää muuttaa koko työ vai niin kuin työpistettä, vaikka siis mulla oli aivan ihanat työkaverit mun siellä Suomessa, missä tein töitä siellä meidän omalla Tampereen osteopaattikeskuksella, niin siis aivan ihania
työkavereita, että ei ole missään nimessä niin kuin siitä kiinni, että meillä oli tosi ihana yhteisö, tosi semmoinen, niin kuin, olimme ystäviä ja niin kuin, jaoimme lounastunteja yhdessä ja paljon niin kuin, puhuttiin elämästä ja mitä tehdään viikonloppuna, kaikkea niin kuin, jaettiin elämää, että ei ole niin kuin, missään nimessä niin kuin, siitä kiinni, ettenkö niin kuin, olisi siellä niin kuin, tykännyt olla, mutta siis lähinnä, että onko se Tampere oikea paikka, pitäisikö johonkin eri kaupunkiin ja niin kuin, on semmoisia niin kuin keloja, että joku tässä nyt on vähän, ettei ole niin kuin, täysin hyvä, mutta mikä se on. Niin sitten yhtäkkiä niin kuin elämä voi vaan muuttua, että niin kuin jotenkin toisaalta niin kuin tosi pienessä ajassa ja sitten vaan niin kuin, että yksi päätös johtaa toiseen, niin että jos sielläkin on niin kuin ihmisiä, ketkä katsoo tätä ja tuntuu vähän, että se elämä junnuttaa ja jurruttaa siinä samassa uomissaan eikä oikein tiedä ja mitä tässä nyt, ja niin elämä voi oikeasti muuttua niin kuin tosi paljon. Siis niin kuin jokaiseen suuntaan voi tapahtua terveydellisesti erilaisia asioita tai en mäkään ajatellut, että tämä viimeiset 2 vuotta, mitä noita leikkauksia on mennyt läpi, että ei se ollut mun suunnitelmissa, ei se ollut mun ajatuksissa, että menenpä näin moneen leikkaukseen ja terveys ottaa tämmöisen takapakin. Mutta kaikkea vaan voi niinku tapahtua aika yllättäenkin. Ja se on toisaalta elämässä ihan valtavan ihanaa, jotenkin ihan valtavan iso rikkaus mun mielestä. Myös mä niinku rakastan sitä, että me ei voida niinku tietää huomisesta. Me ei voida tietää, missä me ollaan 0,5 vuoden päästä tai vuoden päästä tai 5 vuoden päästä. Että se, että miltä se elämä näyttää nyt, niin se voi olla täysin erilaista. Vaikka olisi niin kuin vaikka sama parisuhde tai olisi ne lapset siinä, niin voi olla, että te olette vaihtanut asuntoa tai kaupunkia tai työtä tai sitten parisuhde vaihtuu. Tai tiedätkö, niin kuin, no lapset toivottavasti, jos on lapsia, niin ne niin kuin on ja pysyy siinä elämässä. Mutta toki hekin niin kuin kasvaa. He on pieniä vauvoja, sitten he on taaperoita, kouluikäisiä, teinejä. Ja sitten he muuttaa kotoa pois ja sitten taas se elämä muuttuu. Et se on niin kuin toisaalta ihanaa, että aina on mahdollisuus valita toisin, aina on mahdollisuus tehdä niitä muutoksia. Että jos joku ei tunnu hyvältä, niin se ei niinku muutu, ellei joku muutu. Niin jotenkin se on toisaalta tosi ihana ajatus ja toisaalta se voi olla myös hyvinkin pelottavaa myös. Mä uskon tai voin kuvitella, että monelle se voi olla myös pelottavaa se, että tulee se muutos. Ja tämmönen joku, kuka seuraa vaikka munkin elämää viereltä tai sivulta ja katsoo, että nyt se muutti ulkomaille, niin se voi tuntua jollekin, että oh my god, niin kuin, että miten se pystyy. Ja totta kai mullakin on ollut niin kuin epäilyksiä ja pelkoja niin kuin tähän liittyen, että miten täällä ulkomailla lähtee meneen. Enkä mä voi vieläkään sanoa, että tää on nyt mun koti tai mä oon täällä nyt vuoden päästä vielä. Tai onhan tää niin kuin edelleen sitä elämän rakentamista täällä, mutta vaan niin kuin just se ajatus, että vuosi sitten mä heräsin sieltä heräämöstä 3. leikkauksen jälkeen ja mulla oli niin kuin hajuakaan tästä, missä mä oon nyt. Et vaikka siitä asti, kun mä muutin Englannista Suomeen reilu 7 vuotta sitten, niin mun on ollut se haave, että olisipa ihana asua vielä ulkomailla. Ja sekin oli siinä niin kuin monta vuotta vähän semmoinen niin kuin alitajuntainen ajatus, että olisipa ihana, olisipa ihana. Ja sitten mä aina niin kuin kattelin myös työpaikkoja aina välillä, että mitä olisi tarjolla. Ja nyt oli tilanne, että mä en kattonut, mä en ollut etsinyt töitä. Ja just nimenomaan, niin kuin sanoin, niin kun olin ostanut sen asunnon, niin mä ajattelin, että nyt mä niin kuin tässä sit asustelen. Ja sitten tämä tilaisuus vaan niin kuin tuli. Yksi kaunis ilta, mä menin nukkuu ja mä katsoin vielä puhelinta. Sitten siellä oli yksi suomalainen kollega postannut yhteen Facebook-ryhmään, että hänen tanskalainen tuttunsa etsii uusia tekijöitä klinikalleen. Niin mun tuli jotenkin intuitiivisesti tosi vahva, että tämä resonoi mulle. Ja mä siinä hetkessä, kello oli siis varmaan joku 11 illalla, niin mä heti siinä hetkessä kirjoitin sähköpostin tälle klinikan omistajalle. Ja sitten meillä oli haastattelu ja hän sanoi heti jo haastattelussa, että ehdottomasti otetaan sut, jos haluat tulla tänne. Sitten mä hetken aikaa sitä mietin ja täällä mä oon. Että niinku, se on jotenkin siis älytöntä miettiä, että vuosi on toisaalta niin kuin todella lyhyt aika, mutta toisaalta tosi pitkä, että paljon ehtii tapahtuun niin kuin vuoden aikana.
Niin se on jotenkin, siis mä niinku rakastan sitä ajatusta, että nyt mä oon niinku täällä ja mulla ei ole hajuakaan, että missä mä oon vuoden päästä. Onko mä edelleen täällä, puhunko mä tanskaa, puhunko mä kuinka hyvin tanskaa, onko mä samassa työssä, onko mä parisuhteessa, onko mä sinkkuna, minkälaisia ystäviä mä oon saanut, onko mä palannut Suomeen, onko mä jossain muussa maassa. Niinku, sydän on auki, maailma on auki, universumilla on niinku se joku hanchi tästä, että universumi johdattaa mua sitten mihin mun pitääkään mennä, mutta universumi näyttää. Mutta siis se on myös ihan älyttömän vapauttava fiilis ajatella, että nyt on näin, nautitaan kaikesta tästä, mitä elämässä on just tällä hetkellä, koska huomista ei ole kellekään luvattu ja elämä voi olla tosi erilaista huomenna tai ensi vuonna, ei tiedä. Mutta tämmöisiä ajatuskeloja lähti nyt pyörimään, niin halusin laittaa nämä videolle. Mitä tää herättää sussa? Pelottaako sua semmonen, että mitä huominen tuo tullessaan? Onko sä hyvä sietään epävarmuutta ja tietämättömyyttä, mitä tapahtuu tulevaisuudessa, vai luokse se sulle vapautta ja turvaa? Ja ihmiset ollaan niin erilaisia, että mikä kellekin tuo turvaa, niin se voi olla toiselle täysin painajainen ja niin kuin, että oh my god, mä en ikinä voisi tehdä noin. Ja mä paljon kuulen sitä niin kuin läheisiltä ystäviltä, että vitsi sä oot rohkea ja mä en ikinä pystyisi tohon. Ja sitten taas mä en ikinä pystyisi siihen, että mä olisin vuosikausia niin kuin esimerkiksi samassa työpaikassa 9–5, asuisin samassa paikassa. Että kai se on joku vähän levoton sielu, että alkaisi kaihertaa jossain sisällä, kun on liian tasaista, liian samanlaista. Ja sitten joillekin se on taas just se täysin unelmatilanne, joka tuo heille sen turvan siinä elämässä ja se, mistä he unelmoi. Niin tää on kyllä siistiä, kuinka erilaisia me kaikki ollaan ja kaikki saadaan haaveilla erilaisista asioista ja unelmoida. Ja kaikkien tulisi haaveilla. Sehän on niin tosi ihanaa. Joo, tämmöinen story time tällä kertaa. Mutta katsotaan. Seuraavalla videolla jatketaan. Hei hei!